Ajattelin taas nyt esitellä meikäläisen uusimman lelun, eli ostin ton fillarin tossa vähän reilu viikko sitten osamaksulla, kun oli sen verran kallis. Maksoi 4 000 tai 3990 OVH tonnin kalliimpi, mutta joo, eiköhän me nyt vaan mennä tästä ja sori jos nuo koirat haukkuu tossa. En voi sille mitään, toivottavasti ei tuule liikaa. Saksalaisen teknipaikin on Votaro. Täys jousitettu sähkömaastopyörä. Eli mulla on täällä paperi, mistä mä lunttaan. Eli tää on alumiinirunko. Sitten on näyttö ja ylipäätään sähköt on Continentalin valmistamia ja akku on 600 wattin tuntia 36 volttinen. Sitten on etuhaarukka eli etujouset on Fox Factory Series 34 Float Kashima Speed Pedelec 140 millisellä joustolla. Sitten tuo takaiskari on Fox Factory Series Float DPS LVK 200x51 millisellä Kashima. Ja ohjainlaakeri Stronglight Trutch Carbon 1/8 stemmi. Eli jos joku ei tiedä, niin se on tuo, millä sarvet tulee kiinni, niin on Answer Attack AME 70 mm. Ja sarvet on Answer 750 mm leveen. Ja tupit on Ergon G30 Continentalin kammet ja nuo polkimet on joku, en tiedä mikä, SP1090, ne tuli mukana. No, en mä jaksa erikseen luetella, mutta siinä on SRAMin rattaat ja vaihteet, samoin kuin vaihdevipu on. Sitten on Maguran MT5 nelimäntäiset hydraulijarrut edessä ja takana, samoin kuin Maguran Storm HC 203 milliset levyt. Sitten on renkaat on Continentalin Trail King 27,5 tuumaset Opeles valmiudella. Ja vanteet on Fulcrum Red Fire 527,5 tuumaset pinnat, Sapin Leader, en tiedä miksi nekin on mainittu erikseen. Sitten tää on ketjuton SRAMin ja sen verran mitä mä nyt oon, mä en itse tiedä näistä helvettiäkäs, sen takia mulla on täällä paperi mistä mä lunttaan. Sitten on Ergonin SMA30 penkki ja Fox Transfer 39,9 satulatolppa, eli tuo noin, ja se on tosiaan tommonen hissiversio, eli sen saa tosta noin vaan hangomata. En mä pysty näyttämään nyt yhdellä kädellä mitenkä sen, mutta siis
periaate on, että sä painat tuolta noin, tosta noin painetaan, niin se nousee ylös ja laskee. Siitä on hyötyä niin kuin maastoajossa. Tässä on, en mä sillä paljon oon vielä veivannukkaan. Mutta mitähän mä nyt olisin polkenut joku, varmaan, mitä mä nyt sanoisin, 30 kilsaa ehkä tota. Akku on tosiaan tossa noin. Tossa näkyy tuo. Tuo noin on, mistä näkee akun tehon. Siellä on täys akku ja sitten siinä vieressä on latauspistoke. Tollanen. Sen saa myöskin avaimella. Avaimella tosta noin. Tossa on lukko. Sen saa pois sen akun ja ladata ilman, että se on pyörässä kiinni. Mutta en mä tiedä siitä sen kummempaa akun kestosta. En tiedä kuinka pitkälle se riittää täydellä. Tehoja on 4. Sitten tossa on tota virtakatkaisija, mistä sen saa päälle. Ja siinä olisi myöskin valoille mahdollisuus, mutta mulla ei oo. Ei oo se nyt, siihen tuli mukaan joku ikinen patterilamppu, mutta mä ostin paremman, koska miksei makso 50 vaan halvallissa. 1600 lumenen. Näin oleva polkupyörälamppu ja joku takavalo siinä tuli kans mukana. Sen mä jätin vielä laittamatta, mutta sen mä, koska laki vaatii nykyään tota, että pitää olla pyörässä etu- ja takavalo pimeällä. En mä tiedä, onko siinä, mä jossakin vaiheessa myöhemmin, kun mä saan vähän GoProhun tarvikkeita, niin mä voin käydä jossakin niin kuin pienen maastopätkän heittämässä ja kuvata sen. Mä en ole tosiaan vielä juurikaan maastossa tolla käynyt, että pääasiassa vaan niin kuin asfalttitietä ajanut, koska ei Möhömahalla kunto vielä riitä. Mutta joo, eiköhän sen nyt ollut sitten siinä akkukin kamerasta. Tosiaan tommonen se on. Runko on kokoa L muistaakseni. Ottais nyt mä lunttaan täältä ne kokovaihtoehdot. Kokovaihtoehdot täältä mun papereista. Ei vaan. Ei joo. Eipäs kun M kokoinen runko. Eli tehty justin meikäläisen pituus 170-179. Se on just. Justiin hyvä, mutta joo, se olisi seuraavaan kertaan.